Jes, Riksa, eilen komea suoritusjoukkue, että 3-1 SC vastaan. Kerro vähän millainen fiilis matsista. No ihan hyvä fiilis, että pelattiin aika ehjä suoritus. Suoritus kokonaisuutena. Eero teki hyvät torjunnat silloin, kun niitä tarvii, ja YV toimi ja ratkottiin peliä. Muutenkin 5-5 peli oli ihan hyvä, mutta ei auta tuudittautua siihen, että huomenna on taas pisteet jaossa. Teikäläisille ensimmäinen peli eilen pitkää aikaa, mitä se sopeutuminen siihen tempoon onnistui? No ihan ok, että kyllähän tässä hommia on vielä itsellä. Tietenkin se helpottaa, että joukkue pelaa hyvin siinä ympärillä ja laiturit Julla ja Jone pelasi hyvin, niin se helpotti aina omaa tekemistä, mutta pikkuhiljaa tässä keräilee itseensä kasaan ja koittaa päästä pelirytmiin mukaan ja auttaa joukkuetta. Niin eilen oli aika kova tempo, ainakin noin katsomaan nähtynyt, miltä se tuntui, että oli ehkä normaali vähän ylempänä nyt. No se on hyvä, jos se sinne näytti kovalta, että kyllä se ainakin meikäläiselle tuntui hyvältä, mutta tosiaan niin me ollaan pelattu hyvätempoisia pelejä ja ollaan pystytty kontrolloimaan kiekkoa ja pidetty se pelitempo korkeana, niin se on ehkä auttanut meitä voittaa näitä pelejä myös. Niin sä oot nähnyt nyt paljon pelejä tuolta katsomosta. Aukeeko se vähän eri tavalla, kun sieltä näkee, että miltä se kokonaisuus näyttää? No kyllä sitä vähän eri lailla katsoo, kun ei ole pelaamassa. Että sitä katsoo tosiaan sitä kokonaisuutta vähän enemmän, mutta ehkä enemmän kuitenkin se peli sitä aukeaa tuossa, jos on ollut itse pelaamassa, niin seuraavassa videopalverissa enemmän, että mitä on tehnyt hyvin ja mitä on tehnyt huonosti. No tuliko siellä tänään paljon palautetta? No tuli siellä palautetta. Niin kuin mä sanoin, niin matka on kesken ja huomenna on taas pisteet jaossa, että me siirrettiin katseet huomiseen peliin, että me haetaan sieltä sitten 3 pistettä kanssa. Niin tosiaan peli kanssa vastassa viime kaudella. Aika värikkäät matseja peli kanssa, tosi paljon maaleja, se varmaan povaat samanlaista menoa, vauhdikasta menoa huomisellekin. No toivotaan, että saadaan maaleja tehtyä, mutta peli kanssa on aina viime vuosina ollut hyvä joukko ja niillä on hyvä valmennus ja tosiaan niillä on ihan laadukas joukko, että helppoa ei tuo ole, mutta mä uskon, että kun me pystytään pelaamaan omaa peliä kovalla itseluottamuksella ja tekemään oikeita asioita, niin eiköhän me taistella kynsi hampaan 3 pisteestä. Niin nyt tulee tosiaan 2 peräkkäisen päivän sit sama joukkoa vastaan. Millaisia ajatuksia siitä? No ei oikein, että mennään peli kerrallaan, mutta perjantai lauantai pelit, niin ne on aina hienoja pelejä pelaajille, kun on hallit täynnä, niin koitetaan ammentaa energiaa siitä. Kiitti, Riksa. Kiitos.